Eli hyvää aamupäivää omasta puolestani myös kaikille. Mun nimi on Sari Mikkola ja toimin kehittämisen asiantuntijana täällä Kelan etuuksien ja palvelujen suunnitteluyksikössä ja myös projektipäällikkönä tässä Kela-sairaalassa projektissa. Tähän projektiin liittyy arviointitutkimus, joka toteutetaan täällä Kelan tutkimusyksikössä. Ja meillä onkin nyt ilo esitellä teille Kela-sairaalassa projektin toimintaa ja tuloksia yhdessä erikoistutkija Sonja Tuomiston kanssa. Käydään lyhyesti läpi nyt ensin näitä kehittämisprojektin lähtökohtia. Kela-sairaalassa projekti käynnistyi elokuussa 2020 suunnitteluvaiheella ja varsinaiseen käytännön toteutukseen päästiin sitten alkuvuodesta 2021. Projektin taustalla oli tarve kuntoutukseen liittyvän yhteistyön ja toimintamallien tarkasteluun ja myöskin yhteistyön kehittämiseen näiden suurien uudistusten edessä. Kuten Niina Kovanenkin äskeisessä puheenvuorossaan mainitsi, niin meillä on samanaikaisesti toteutettu sote-uudistusta, jonka johdosta hyvinvointialueet nyt sitten aloittavat toimintaansa parin viikon kuluttua, mutta myöskin sosiaaliturvauudistusta, jonka tavoitteena on nykyistä selkeämpi ja toimivampi sosiaaliturvajärjestelmä. Lisäksi meillä on käynnissä hallitusohjelmaan sisältynyt kuntoutusuudistus, jonka johdosta syksyllä 2020 julkaistiin kuntoutuksen uudistamisen toimintasuunnitelma. Ja nyt sitten kuluneena syksynä 2022 kuntoutusuudistuksen seurantaraportti, joka sisältää ehdotuksia nyt sitten myöskin tähän jatkotyöhön. Eli siis Kela-sairaalassa projektin näkökulmasta oli erittäin oikea-aikaista tarkastella myös Kelan roolia tässä monialaisessa yhteistyössä ja etsiä näitä hyviä käytäntöjä kuntoutusyhteistyön parantamiseksi. Projektille asetettiin kolme tavoitetta, joista ensimmäinen on kuntoutustarpeen tunnistamisen kehittäminen, jota lähdettiin toteuttamaan koulutuksen ja osaamisen vahvistamisen avulla yhteistyössä meidän projektikumppanien kanssa. Toisena tavoitteena oli kuntoutus- ja asiakasohjauksen tehostaminen, jossa toteutus painottui käytännön asiakasyhteistyöhön. Me päästiin Kelastakin mukaan potilasneuvotteluihin ja verkostopalavereihin, jossa ohjattiin asiakasta hänen tilanteeseensa sopivien etuuksien ja palveluiden äärelle ja niiden saamiseksi. Kolmas tavoite oli asiakaspolkujen sujuvoittaminen, jossa sitten selkeytettiin toimijoiden välistä työnjakoa ja vastuunjakoa. Ja annettiin myös Kelasta kasvot tälle toiminnalle ja tehtiin yhteydenpidon kynnys sekä kumppaniin, mutta myös asiakkaaseen päin mahdollisimman matalaksi. Tällä dialla on kuvattu Kela-sairaalassa projektin yhteistyötahot erikoissairaanhoidossa. Meillä on ollut yhteistyökumppaneita jokaiselta 5 erityisvastuualueelta, useista sairaanhoitopiireistä ja useilta eri erikoisaloilta. Pääpaino näissä kumppanuuksissa on ollut mielenterveyspalveluissa ja kuntoutustutkimusyksiköissä, mutta myös useita muita poliklinikoita on ollut projektissa mukana. Psykiatrian yksiköitä haluttiin mukaan erityisesti siitä syystä, että mielenterveyspotilaat on voimakkaasti kasvava asiakasjoukko Kelan kuntoutuspalveluissa, mutta myös terveydenhuollossa, joten siitä syystä tämä toimiva yhteistyö juuri tämän asiakasryhmän kanssa on erittäin tärkeää. Ja sitten taas toisaalta yliopistosairaaloiden kuntoutustutkimusyksiköissä hoidetaan sellaisia potilaita, joilla on työ- ja toimintakykyyn liittyviä moninaisia haasteita ja he tarvitsevat erityisesti tällaista monialaista verkostotyötä tilanteiden edistämisen tueksi. Meillä tähän projektiryhmään Kelassa on kuulunut projektipäällikön lisäksi 5 alueellista projektityöntekijää, jotka siis ovat näitä käytännön työntekijöitä siellä alueellisessa yhteistyössä. Sitten meillä on ollut Kelan asiantuntijalääkäriyksikön ylilääkäri ja 2 kuntoutuksen suunnittelijaa. Tämä on ollut siis se ydinjoukko, mutta sen lisäksi tähän kehittämistyöhön on osallistunut lukuisa joukko eri alan asiantuntijoita ja ammattilaisia. Ja tietysti sitten tämä arviointitutkimusta tekevä tutkija, jolle nyt sitten siirränkin puheenvuoron seuraavaksi. Eli ole hyvä, Sonja. Kiitos, Sari. Joo, hei kaikille minunkin puolestani. Hienoa olla täällä tänään. Ja
Katsotaan, kun saan tuon esityksen tuosta hallintaan, niin jatketaan tosiaan sitten eteenpäin. Siirrytään tähän tutkimuksen näkökulmaan, eli projektiin liittyvän tutkimuksen tarkoituksena oli siis selvittää, minkälainen merkitys Kelan ja erikoissairaanhoidon välisen kumppanuuden kehittämisellä ja uusien toimintamallien luomisella on organisaatioiden toimintaan kuntoutusprosesseissa sekä asiakkaan kuntoutuspolkuun ja sen toteutumiseen. Ja tavoitteena tuottaa tietoa sitten tähän Kelan ja erikoissairaanhoidon välisen kuntoutusyhteistyön kehittämiseen. Ja tuossa näkyy sitten tutkimustehtävät, eli tutkimustehtävinä oli kuvata sitä Kelan ja erikoissairaanhoidon välistä yhteistyötä kehittämisprojektin alussa. Sitten tarkoituksena on kuvata Kelan projektityöntekijöiden ja erikoissairaanhoidon asiantuntijoiden kokemuksia sekä arvioita yhteistyöstä ja asiakkaan prosessin sujuvuudesta projektin alku- ja loppuvaiheessa. Ja sitten myöskin kuvataan joitakin Kelan etuusrekisteristä kerättyjä kuntoutusta koskevia tietoja projektin alussa ja lopussa. Seuraavaksi siirrytään sitten toteutukseen ja menetelmiin ja ensin tutkimuksen osalta. Eli tässä tutkimusasetelmasta hiukan, että kysymyksessä meillä on tässä ollut monimenetelmällinen tutkimus, eli meillä on erityyppisiä aineistoja. Eli aineistoina meillä on ollut projektiin liittyvät dokumentit ja sitten organisaatioiden asiantuntijoilta kerättävä kysely- ja haastatteluaineisto ja sitten nämä Kelan rekistereistä kerättävät tiedot. Asiakasnäkökulmaa tässä on selvitetty välillisesti Kelan sekä erikoissairaanhoidon työntekijöiltä heidän arvioidensa ja saamansa suullisen asiakaspalautteen kautta, eli asiakkaita ei ole suoraan tässä tutkimuksessa nyt lähestytty, vaan on kerätty se palaute sitten työntekijöiden kautta. Sitten tällä dialla niin on kuvattu sitten tätä tutkimuksen etenemistä, eli tutkimuksessa oli kolme vaihetta. Eli ensimmäinen vaihe oli tämmöinen suunnittelu- ja lähtötilanteen kartoitusvaihe. Sitten vaiheessa kaksi, eli syksyllä 2021, niin toteutettiin ensimmäinen kysely erikoissairaanhoidon asiantuntijoille ja haastattelut molempien organisaatioiden asiantuntijoille. Ja sitten tarkasteltiin myös näitä rekisteritietoja. Ja sitten vaiheessa kolme toistettiin tämä toisen vaiheen aineiston keruu. Ja seuraavaksi meillä on vuorossa sitten tuo loppuraportin kirjoittaminen, eli sen on tarkoitus valmistua nyt alkuvuodesta. Ja nyt aikataulullisesti meidän ei ole mahdollista käydä kaikkia tuloksia läpi nyt tässä tilaisuudessa, vaan sitten siinä loppuraportissa on syvällisempää tietoa, että käydään nyt pääpiirteittäin läpi sitä tutkimuksen kulkua tänään. Ja seuraavaksi siirränkin puheenvuoron sitten takaisin Sarille. Hän saa kertoa sitten projektin käytännön toteutuksesta. Kiitoksia. Projektissa on työskennelty yhdessä erikoissairaanhoidon kumppaneiden kanssa ennakoivalla työotteella ja pyritty tunnistamaan näitä asiakkaiden tarpeita ja tehostamaan asiakasohjausta mahdollisimman varhaisessa vaiheessa. Koska meillä ei ole tähän asiakastietojen vaihtoon lakiin perustuvaa oikeutta ennen varsinaista etuushakemusvaihetta, niin meidän piti kehittää heti tässä projektin aluksi yhteistyössä erikoissairaanhoidon kumppaneiden ja heidän tietoturva-asiantuntijoiden kanssa suostumuslomake ja suostumusmenettely, jolla sitten tämä asiakkaan vapaaehtoisesti antama suostumustietojen vaihtoon voidaan toimittaa organisaatiolta toiselle. Tällaisissa yksittäisissä konsultaatiotilanteissa, joissa asiakas on itse ollut läsnä mukana, niin on voitu toimia myös suullisen suostumuksen perusteella. Mutta sitten tämmöisissä pidempikestoisissa asiakasyhteistyötilanteissa, niin kirjallinen suostumus on osoittautunut erittäin hyväksi ja turvalliseksi tavaksi tehdä tätä yhteistyötä. Konkreettinen asiakasyhteistyö käynnistyi jokaisella erva-alueella kevään 2021 aikana. Kelan projektityöntekijät tässä Kela-sairaalassa projektissa, jotka on tällaisia työ- ja toimintakykyetuuksien moniosaajia, niin toimivat siellä arjen kumppaneina erikoissairaanhoidossa nimetyille yhteyshenkilöille.
Yhteistä työskentelyä kuvattiin jossakin klinikassa jopa niin, että Kelan työntekijät solahti osaksi sitä erikoissairaanhoidon työyhteisöä ja tuntui ihan niiltä klinikan työkavereilta. Eli hyvin sellaista arkista yhdessä työskentelyä. Yhteyshenkilöinä eli vastinpareina näille meidän projektin työntekijöille oli siellä erikoissairaanhoidossa useimmiten sosiaalityöntekijät, kuntoutusohjaajat, sairaanhoitajat, omahoitajat ja ajoittain myös lääkärit. Ja työ sisälsi puhelinkonsultaatiota hyvin matalalla kynnyksellä puolin ja toisin, myös asiakkaan haastatteluja ja ohjausta, jota toteutettiin sekä yhdessä Kelan että sitten tämän erikoissairaanhoitajan työntekijän kanssa, mutta myöskin toisen toimeksiannosta. Eli paljon tuli tilanteita, joissa ensin esimerkiksi erikoissairaanhoidon työntekijä keskusteli ja sitten pyysi, että otatko yhteyttä siihen asiakkaaseen ja jatketaan keskustelua. Kelan projektityöntekijät pääsi myös osallistumaan näihin verkostoneuvotteluihin ja potilaiden hoitoneuvotteluihin, jotka toteutettiin useimmiten etäyhteydellä, usein videovälitteisesti myöskin. Mutta sitten toisinaan tämmöinen ihan konkreettinen jalkautuminen sinne terveydenhuollon tiloihin nähtiin myös perustelluksi, silloin kun siitä arvioitiin olevan jotakin olennaista lisäarvoa siihen asiakkaan tilanteeseen. Näin toimittiin ihan säännöllisestikin esimerkiksi kehitysvammahuollon erityisosaamiskeskuksen kanssa. Hoitoneuvottelussa korostui usein monialaisuus ja moniammatillisuus, ja tällöinhän siis Kelan työntekijä oli yksi useammasta mukaan kutsutusta toimijasta. Asiakkaan ja verkoston kanssa päästiin laatimaan tämmöistä yhteistä asiakassuunnitelmaa, jossa tietysti se asiakkaan oma tahto, motivaatio ja resurssit ohjasivat sitä koko suunnittelua. Näin asiakas, mutta myöskin nämä muut kumppanit sai sitten kuulla samanaikaisesti siinä erilaisista vaihtoehdoista palvelujen ja etuuksien osalta, eikä tietoa sitten tarvinnut odottaa niin, että asiakas esimerkiksi kulkisi luukulta toiselle eri asioita selvittämässä. Kaikki toimivat saman kuvan ja saman suunnitelman perusteella. Kelan projektityöntekijät otettiin mukaan myös joihinkin terveydenhuollon työryhmiin ja tällaisiin säännöllisesti kokoontuviin kokoonpanoihin, jossa voitiin sitten muun muassa antaa koulutusta ja ohjeita näihin Kelan etuuksiin ja palveluihin liittyen, tai sitten keskustella asiakastilanteista esimerkiksi tällaisella yleisellä tasolla. Heti tämän projektin alkuvaiheissa jo kävi ilmi, että terveydenhuollon kentällä vaihtuvuus on suurta ja kaikkialla, joka yksikössä ei ole sosiaalityöntekijöitä, kuntoutusohjaajia tai työkykykoordinaattoreita siellä etuus- ja palveluohjauksen tarpeisiin, joten tämä Kelan etuuksiin ja palveluihin liittyvä tiedontarve näyttäytyy isona ja akuuttina. Asiakkaiden ohjaaminen etuusasioissa ja Kelan palveluissa on kuitenkin osa sitä terveydenhuollon työtä, mutta siihen ei silti moni ollut saanut esimerkiksi koulutuksessaan riittäviä eväitä. Tästä syystä päätettiin projektissa kehittää tämmöinen terveydenhuollon toimijoille suunnattu Kelan kuntoutuksen verkkokoulu, joka antaa arkeen sellaisen helppokäyttöisen työvälineen Kelatiedon löytämiseksi. Sinne on koottu ihan perustietoa eri kuntoutusvaihtoehdoista ja sairastamisen ja kuntoutumisen aikaisesta toimeentulosta, ohjeita siihen kuntoutustarpeen tunnistamiseen ja kuntoutukseen ohjaamiseen ja myöskin erilaisten lausuntojen laatimiseen, mitä terveydenhuollossa paljon tehdään. Sieltä löytyy helposti myös Kelan eri palvelukanavat ja tietoa tästä meidän kumppanuustyöstä. Sinne on tehty myös sellaisia tyypillisiä asiakasesimerkkejä, joiden kautta sitten etuus- ja palvelukokonaisuuksia on toivon mukaan helpompi hahmottaa ja mahdollisesti sitten peilata sinne omaan arjen potilastyöhön. Tämä verkkokoulu rakennettiin sillä ajatuksella, että sitä on mahdollista hyödyntää myöskin uusien työntekijöiden perehdytyksessä ja sote-alan ammatillista koulutusta antavissa oppilaitoksissa. Siitä syystä sinne tehtiin myös tämmöinen tenttiosio, jolla voi sitten testata omaa osaamistaan. Ja tämän verkkokoulun toimivuutta pilotoitiin yhden ammattikorkeakoulun kuntoutuksen YAMK-koulutuksessa ja todettiin ihan toimivaksi kokonaisuudeksi myös siellä ylemmän korkeakoulututkinnon suorittajille, jolla oli jo työelämää taustalla useampi vuosi. Mutta nyt voitaisiin siirtyä tästä projektin käytännön toteutuksesta sitten jälleen arviointitutkimuksen pariin. Sonja, ole hyvä. Kiitos, Sari. Joo, eli nyt etenemme tutkimuksen tuloksiin, joista esitellään nyt joitakin nostoja. Ja
Tässä tosiaan ensimmäisenä erikoissairaanhoidon asiantuntijoille suunnattu kysely pohjautui tässä projektin alussa dokumentoituihin yhteistyötoiveisiin, mitä sieltä erikoissairaanhoidon puolelta sitten oli olemassa ja sitten aiheeseen liittyvään kirjallisuuteen. Eli kyselylomakkeella on siis pyritty huomioimaan niitä hyvän yhteistyön elementtejä. Ja kyselyt toteutettiin siis siten, että ensimmäinen kysely toteutettiin lokakuussa 2021 ja silloin vastausprosentti kyselyyn oli 47 ja toinen kysely toteutettiin nyt sitten tänä syksyn syyskuussa, jolloin vastausprosentti oli 45 ja kysely suunnattiin tosiaan näille yhdyshenkilöille, jotka tässä projektissa on olleet sieltä erikoissairaanhoidosta mukana. Taustatietoja kartoittavia kysymyksiä oli tässä kyselylomakkeella 4 ja yhteistyön toteutumista kartoittavia väittämiä yhteensä 58. Ja nämä väittämät jakautuu eri teemoihin, jotka kohta sitten esittelen. Sen mainitsen tässä vielä, että mittaasteikkona tässä kyselylomakkeella sit näiden väittämien osalta niin käytettiin tämmöistä 7-portaista Likertin asteikkoa. Seuraavaan. Eli tässä on sitten nämä kyselyn teemat ja nyt kerron sitten lyhyesti vähän niistä. Eli ensimmäinen teema oli tämä Kelan järjestämä koulutus. Toinen koski sitten ajantasasta informaatiota ja sen kulkua. Kolmas päätöksiin liittyvää tiedon kulkua. Neljäs asioinnin sujuvuutta yhteistyökumppaneiden välillä. Sitten viides oli kuntoutuksen hakemisen selkeys. Kuudes asiakkaan palvelupolun kokonaisvaltainen suunnittelu. Seitsemäs koski kuntoutuksen oikea-aikaisuutta ja tarkoituksenmukaisuutta. Kahdeksas henkilökohtaista palvelua. Yhdeksäs asiakkaan konkreettista auttamista. Ja kymmenes oli sitten tämä asiakasnäkökulma, eli erikoissairaanhoidon asiantuntijat vastasivat sitten sen saadun asiakaspalautteen perusteella. Ja sitten 11. teema oli resurssiteema, johon koottiin sitten semmoisia väittämiä, jotka kuvasivat jollain tavalla esimerkiksi koulutuksen tai tiedonsaannin riittävyyttä. Tämmöiset esimerkit siitä. Ja sitten tuo teema 12 oli verkkokoulu, eli kun se verkkokoulu otettiin käyttöön siinä projektin aikana, niin sen takia tämä verkkokouluun liittyvät kysymykset on sitten ainoastaan tuossa kyselyssä 2, jolloin se on sitten ollut siellä, otettu siellä jo käyttöön. Siirrytään sitten seuraavaan. Eli tässä on niin kuin yleiskatsaus nyt näiden teemojen osalta, mitä tuossa äsken lueteltiin. Eli vaaleansinisellä on se ensimmäinen kysely silloin syksyltä 2021 ja tämä toinen kysely on nyt tältä syksyltä. Ja tässä nähdään teemakohtaiset keskiarvot sitten. Eli mitä korkeampi keskiarvo, sitä paremmin kyseinen teema vastaajien mielestä toteutuu. Ja huomionarvoista on se, että kysely 1 ei ole siis nollamittaus, eli ei ole tehty ennen projektin alkua, vaan siinä projektin alkuvaiheessa, kun projekti on ollut käynnissä tai juuri hiljattain käynnistynyt niissä yksiköissä. Sitten huomioitava on myös se, että kyselyn kohderyhmässä, eli siellä erikoissairaanhoidon yksiköissä, niin on ollut henkilöstömuutoksia tässä projektin aikana, eli vastaajajoukko tässä on molemmissa kyselyissä sitten tietysti luonnollisesti vähän eri. Mutta näin kun katsotaan näitä, miten nämä on nämä kyselyjen teemat nyt sitten tässä kehittynyt, niin näyttäisi kuitenkin siltä, että yhteistyö on arvioitu toteutuvan paremmin, kun projekti siellä on jatkanut kulkuaan. Mutta tosiaan me ei ehditä näitä teemoittain käymään näitä tuloksia läpi, mutta tässä jokaisessa teemassa on siis useita väittämiä ja niistä sitten lisää siinä loppuraportissa, että minkälaisia väittämiä näihin teemoihin sitten sisältyy. Mutta tästä saamme tämmöisen niin kuin yleiskatsauksen näihin teemoihin. Sitten seuraavana oli nämä haastattelut Kelan sekä erikoissairaanhoidon asiantuntijoille. Eli tässä sitten
Teemahaastattelut toteutettiin ryhmä- tai yksilöhaastatteluina. Haastattelut nauhoitettiin ja niissä tehtiin muistiinpanot. Ja osallistujia haastatteluihin oli ensimmäisellä haastattelukierroksella 21 ja toisella 17. Eli haastatteluissa pyrittiin siihen, että mukana olisi vähintään yksi edustaja eri erikoisalaa tai yksikköä kohti. Ja sitten tällä seuraavalla dialla nähdään sitten tämän haastatteluaineiston analyysin tulokset, eli nämä on sitten näitä, että minkälaisiin yläluokkiin nämä kokemukset projektiyhteistyöstä sitten jakautuu. Ja nyt lyhyesti kerron sitten, mitä näihin luokkiin kuuluu. Eli ensimmäisenä on tuo ketterä ja sujuva kuntoutusprosessi. Eli siihen sisältyy tämmöisiä kokemuksia, että asiakkaan kokonaistilanteen haltuunotto sujuu tässä yhteistyössä, kuntoutuspolun suunnittelu varhaisessa vaiheessa, mikä on todella tärkeä asia, turhilta hakemuksilta ja kielteisiltä päätöksiltä välttyminen, oikeanlaisiin palveluihin ohjautuminen ja asiakkaan kuntoutusprosessin nopeutuminen. Eli ne kuvasivat kaikki tätä ketterää ja sujuvaa kuntoutusprosessia. Sitten mainittiin kokemuksia tämmöisistä yhteistyötä edistävistä työkaluista tai toimintatavoista, ja siihen sisältyy esimerkiksi projektityöntekijän jalkautuminen, sitten tämä suostumusmenettely, puhelin, sähköposti, suullinen hakeminen, projektityöntekijän osallistuminen näihin asiakastapaamisiin. Sitten oli tietysti Teams ja Skype mainittiin tämmöisinä hyvinä työkaluina siinä yhteistyön tekemisessä, ja sitten tärkeänä myös Kelan sisäinen yhteistyö. Sitten kolmas ryhmä yläluokka oli tämä asiakkaan osallisuus omassa kuntoutusprosessissaan mahdollistuu. Eli tähän kuuluu sellaisia asioita kuin päätösten perustelu asiakkaalle, mahdollisuus kysyä neuvoa, konkreettinen apu, asiakas tulee kuulluksi, sitten asiakas saa tietoa omista mahdollisuuksistaan ja asiakkaan sitoutuminen kuntoutukseen vahvistuu. Eli sen tyyppisiä asioita sisältyi siihen. Sitten toi seuraava oli haastavien asiakastapausten ratkaiseminen. Eli siinä nousi semmoisia kokemuksia, että Kelan projektityöntekijä auttaa tämmöisissä monimutkaisissa asiakastapauksissa. Ja projekti on hyödyttänyt asiakkaita, joilla on useita kielteisiä päätöksiä siellä taustalla. No, sitten oli tämmöinen kuin helppo kontakti. Eli korostettiin näissä haastatteluissa, vastaajat toivat paljon esiin sitä nimetyn yhdyshenkilön merkitystä, että kun on se nimetty yhdyshenkilö, niin se helpottaa sitä yhteistyötä. Ja että Kelan työntekijä on tavoitettavissa helposti ja reagoi sitten nopeasti näihin yhteydenottoihin. Sitten seuraavana oli tuo parantunut tiedonkulku. Ja siinä oli kokemuksia esimerkiksi tiedonkulun mahdollistajista, eli esimerkiksi koulutukset ja säännölliset infot oli tämmöisiä tekijöitä. Ja tiedonkulun koettiin tehostuneen ja sitten oli näitä täyttyneitä tiedon tarpeita, eli oltiin saatu sitten tietoa niistä asioista, mitä koettiin tarpeelliseksi. Sitten seuraavaan toi lisääntynyt luottamus, ja siihen kuului semmoisia asioita, että tämän yhteistyöprojektin myötä Kela on saanut kasvot, Kela on tullut lähemmäksi asiakasta ja Kela koettiin inhimilliseksi ja asenne Kelaa kohtaan muuttunut kaikkiaan positiivisemmaksi. Sitten oli toisiksi viimeinen kokonaisvaltaisesti hyväksi koettu yhteistyö, eli paljon haastatteluissa mainittiin sitten myös sitä, että projekti on vastannut odotuksiin, mitä oli siinä alkutilanteessa, kun yhteistyöprojektiin lähdettiin. Ja projekti on parantanut yhteistyötä eri näkökulmista. Ja yhteistyö on ollut joustavaa. Ja sitten viimeisenä ryhmänä on tuo projektiyhteistyöhön liittyvät haasteet. Eli tokikin myös niitä haasteita siellä yhteistyössä on. Yksi tämmöinen on viestintävälineiden haasteet, eli
tiedonvaihdossa on useita väyliä ja ne ei aina välttämättä sitten ole, ei pystytä välttämättä käyttämään esimerkiksi samoja sähköisiä työvälineitä. Sitten on henkilöstöön liittyviä haasteita, esim. Henkilöstön tiuha vaihtuvuus, se vaikuttaa myös yhteistyöhön. Sitten suostumuslomakkeeseen liittyviä haasteita koettiin jonkin verran, eli erityisesti toivottiin, että se olisi saatavilla myös sähköisesti, eli tässä oli nyt ainoastaan sitten tämmöinen ihan konkreettinen suostumuslomake. Sitten kuntoutuksen oikea-aikaisuuden pohdinta koetaan semmoiseksi haastavaksi asiaksi, eli siihen liittyy omia haasteita. Nostettiin esiin myös tarvetta täsmäkoulutukselle, eli verkkokoulu koettiin semmoisena yleisen tason tietopakettina, mutta sitä täsmäkoulutusta kaivataan edelleen enemmän. Sitten yhtenä haasteena oli myöskin se, että kiire on esteenä siihen saatavilla olevaan tietoon perehtymiseen, että vaikka sitä tietoa olisi saatavilla, niin välttämättä ei sitten työssä olevan kiireen takia ei ole aikaa perehtyä siihen tietoon. Ja sitten myös yhtenä tärkeänä nostettiin esiin yhteistyön tarkemman määrittelemisen tarve, eli kuka tekee ja mitä ja koska. Eli se, että päästään semmoiseen konkretiaan siinä määrittelyssä, niin on tärkeä asia. No sitten tarkasteltiin tosiaan Kelan rekistereistä joitakin asioita. Ja tässä on huomioitavaa nyt se, että rekisteritarkastelun tulokset ei yksinään kerro yhteistyöstä mitään, vaan nämä toimii ikään kuin tukena sitten näille muille aineistolle, kysely- ja haastatteluaineistolle. Eli tässä on paljon väliin tulevia muuttujia, joita emme tiedä. Eli emme voi sitten tietää, että mikä asia johtuu nimenomaan siitä tehdystä yhteistyöstä, mutta nämä on ihan mielenkiintoinen lisä näihin muihin aineistoihin. Eli kaikki Kela-sairaalassa asiakkaat nyt tämän projektin aikana, heitä oli yhteensä 1290. Tämä on mitattu tuohon lokakuun 10. päivä. Silloin on tehty tämä tarkastelu. Ja merkintöjä oli sitten 3143, eli yhdellä asiakkaalla saattaa olla useampia tämmöisiä Kela-sairaalassa yhteydenottoja. Sitten tehtiin tämmöinen vertailu tässä kyseisessä asiakasryhmässä, eli tässä näissä asiakkaissa, jotka on ollut Kela-sairaalassa projektissa mukana, niin tarkasteltiin tätä asiakasryhmää vuosi ennen ja jälkeen ensimmäisen Kela-sairaalassa merkinnän. Niin hylkäävien kuntoutuspäätösten määrä tässä asiakasjoukossa väheni 42% ja myöntöjen määrä tässä asiakasjoukossa kasvoi 42%. Ja rekisteritarkasteluista myös jotakin lisätietoa sit siinä loppuraportissa, joka on siitä kiinnostunut, niin voi sitten sieltä saada lisätietoa. Sitten esitän tässä nyt oman puheenvuoroni lopuksi alustavia huomioita koko tutkimuksen aineistosta. Eli tämä helppo kontakti Kelan asiantuntijaan on erityisen tärkeä sieltä erikoissairaanhoidon näkökulmasta. Kun on se nimetty yhdyshenkilö, niin mahdollistuu tämä asiakkaan kokonaistilanteen hahmottaminen. Ja tämä varhaisempi yhteistyö on mahdollistunut myös tässä projektin aikana. Kelan järjestämälle koulutukselle on suuri kysyntä ja kuntoutuksen verkkokoulu tarjoaa sitä perustietoa Kelan kuntoutuksesta. Eli se on esimerkiksi juuri hyvä semmoinen lähtökohta uusille työntekijöille perehtyä sitten Kela-tietoon. No, tiedonkulussa tapahtui projektin aikana kehitystä, eli hyvät käytännöt, joita luotiin projektin aikana, niin edisti niin ajankohtaisen informaation kuin semmoiseen päätöksiin liittyvän tiedonkulunkin sujumista. Mutta kuitenkin tiedonkulkuun liittyy vielä haasteita, esimerkiksi nämä yhtenevät tiedonkulun väylät ja tämä suostumuslomakeasiat, jotka ratkaisemalla sitten tehokas yhteistyö voisi toteutua. Ja projektin aikana asiakkaan osallisuus siinä omassa kuntoutusprosessissaan on mahdollistunut aiempaa paremmin. Eli tässä myöskin tämän projektiyhteistyön myötä niin se luottamus Kelaa kohtaan on lisääntynyt sekä asiakkailla että yhteistyökumppanilla.
Sitten yhteistyön toteutumisen kannalta erittäin tärkeää on huolehtia sitä Kelan sisäisestä yhteistyöstä ja sen toimivuudesta. Että sitä olisi tarpeen organisoida tarkemmin, niin silloin se helpottuu se yhteistyö myös ulospäin. Ja tutkimustulosten mukaan yhteistyön tarkemmalle määrittelemiselle on tarvetta. Että on tärkeää määritellä yhteistyöhön liittyvät vastuuhenkilöt, yhteistyön toteuttamisen tavat ja kriteerit. Ja näin yleisesti voisi todeta, että tutkimuksessa havaittiin, että tehty yhteistyö tuotti useita hyötyjä kaikille osapuolille, niin asiakkaalle, Kelalle kuin erikoissairaanhoidollekin. Ja vastasi useisiin odotuksiin, mitä tässä alussa oli esitetty. Ja sitten tutkimuksessa nousi esiin myös näitä yhteistyöhön liittyviä haasteita, jotka toivottavasti voitaisiin sitten ottaa huomioon, kun suunnitellaan tätä tulevaa yhteistyötä. Näin. Tässä tutkimuksen tulokset ja kiitän omasta puolestani ja siirrän puheenvuoron takaisin Sarille. Kiitoksia. Siirrytään sitten näihin kehittämisprojektin tuloksiin, jotka on kyllä pitkälti samansuuntaisia kuin nuo Sonjan esittelemät tutkimuksenkin tulokset. Me tunnistettiin tämän yhteistyön keskeisiksi osa-alueiksi ja sitten tietysti kehittämiskohteiksi niin asiakaskokemuksen, kumppaniyhteistyön ja sitten juuri nämä organisaatioiden sisäiset prosessit. Se hyvä asiakaskokemus rakentuu vuorovaikutuksessa asiakkaan ja kumppaneiden kanssa. Siitä asiakkaan tilanteen haltuunotosta ja asiakassuunnitelman toteutukseen sitoutumisesta kaikkien osapuolten osalta. Kun asiakkaan osallisuuden kokemus siinä omassa prosessissaan vahvistuu, niin myöskin hänen oma aktiivisuutensa sen tilanteen edistämiseen kasvaa. Luottamus eri toimijoihin ja heiltä saatavaan tukeen myöskin kasvaa. Yhteistyössä, kun tehdään tämmöinen kokonaisvaltainen palvelutarpeiden tunnistaminen ja suunnittelu, pidetään verkostoneuvotteluja ja asiakas, annetaan yhteistä asiakasohjausta, niin ne selkiyttää työtä ja vastuunjakoa kaikkien toimijoiden osalta. Ja järki peräistää kaikkien toimintaa, kuten eräs meidän erikoissairaanhoidon kumppani sen osuvasti totesi. Tällainen toimivien yhteistyömallien rakentuminen vaatii myöskin tätä organisaatioiden sisäisten prosessien tarkastelua. Eli tärkeää on ohjata ne oikeat asiakkaat oikeisiin palvelukanaviin ja oikeisiin prosesseihin. Tässä rajallisessa, rajatussa projektiympäristössä, mitä Kela-sairaalassa projektissakin, missä toimittiin, niin toimintamahdollisuudet oli toki erilaiset kuin mitä ne on silloin, kun toimintaa skaalataan huomattavasti laajempaan toimintaympäristöön ja laajempaan yhteistyön tarpeeseen. Mutta asiakassegmentointi ja siihen liittyvät asiakaspolut ja tarkoituksenmukaiset palvelukanavat toivon mukaan ja todennäköisesti auttaa meitä yhä enemmän tulevaisuudessa sitten tässä asiassa, kun yhteistyötä pohditaan laajemmassa mittakaavassa. Koulutukselliset tarpeet liittyy sekä sosiaaliturvajärjestelmään, mutta myöskin etuuksien ja palveluiden tuntemiseen ja siihen osaamisen vahvistamiseen, mutta myöskin sitten ihan toisen organisaation työn ja toiminnan tuntemiseen. Ja tällainen sujuva yhteistoiminta edellyttää myös sitä osaamisen tukemista ja mahdollisuutta jatkuvaan koulutustarjontaan sen varsinaisen asiakasyhteistyön lisäksi. No mitä projektissa sitten saatiinkaan aikaan? Paljon hyvää ja toimivaa, näin voisin sanoa. Meillä oli yhdessä meidän kumppaneiden kanssa valtavasti osaamista, kokemusta ja sellaista laaja-alaista tietotaitoa. Moniammatillisuus ja monialaisuus korostui tässä yhteistyössä, jolloin asiakkaan palvelukokonaisuuksien rakentumisessa hyödynnettiin tietoa siis hyvin laajasti eri toimijoilta tulevaa tietoa. Sekä asiakasymmärrys että ymmärrys toisten toimijoiden työstä kyllä lisääntyi myös merkittävästi. Me kehitettiin yhdessä myös näitä työkaluja tosiaan arjen helpottamiseksi, kuten se mainitsemani Kelan kuntoutuksen verkkokoulu. Ja tämän kumppaniyhteistyön kehittämiseen oli alusta lähtien vahva yhteinen tahtotila. Me ollaan
saatu tai jouduttu olemaan hyvin luovia, kun on etsitty näitä yhteisiä työskentelytapoja, kun eri organisaatioiden välillä on erilaisia linjauksia esimerkiksi tässä tietoturvallisen työvälineen osalta, eikä myöskään näitä yhteisiä sähköisiä tietoalustoja tällä hetkellä ole ollut käytössä. Me ollaan tässä projektissa hyödynnetty etätyöskentelyssä esimerkiksi videovisit etähoitoratkaisua videoneuvotteluihin. Ollaan hyödynnetty Teamsia ja Skypeä aina vähän tilanteesta riippuen. Ja ihan perinteisesti puhelimellakin on hyvin monia tilanteita viety eteenpäin. Me ollaan toteutettu sekä tällaista yksikkökohtaista pienempien kohderyhmien koulutusta, mutta myöskin massakoulutusta verkkoon striimattuna näille terveydenhuollon toimijoille ja myöskin jalkauduttu tarvittaessa sinne terveydenhuollon yksikköön näihin asiakas- ja kumppanitapaamisiin. Kuten noista tutkimustuloksista kävi ilmi, niin molempien organisaatioiden Kelan ja erikoissairaanhoidon asiakasprosessit on selkiytyneet ja nopeutuneet ja tämä päällekkäinen työ on vähentynyt. Ja myös meidän keskinäinen vastuunjako on tullut selkeämmäksi näissä asiakasprosessin eri vaiheissa. Kela on antanut toiminnalleen tosiaan kasvot sekä suhteessa kumppaniin, mutta myös suhteessa asiakkaaseen. On ollut huomattavasti paljon helpompaa ottaa yhteyttä siihen tutuksi tulleeseen työntekijään ja kynnys yhteydenottoon kaiken kaikkiaan on pysynyt projektin aikana hyvin matalalla. Erityistä kiitosta on annettu hyvästä tavoitettavuudesta. Ja kun aika on meille kaikille rahaa ja se on kallista, niin kaikenlainen turha odottaminen syö silloin jo ennestään niitä niukkoja resursseja. Ja tästä on siis päästy pois. Asiakkaan parempi mahdollisuus olla aidosti vaikuttamassa siihen oman prosessinsa edistymiseen ja tehdä niitä omia valintoja ja ratkaisujaan tietoon perustuen, saada tarvittavaa tukea, niin ne on aktivoineet heitä toimimaan niiden omien tavoitteidensa mukaisesti oman tilanteensa edistämisessä. Hyvin tärkeäksi on koettu varmuus sen toimeentulon jatkumisesta ilman mitään pidempiä katkoksia, esimerkiksi siirryttäessä etuudelta toiselle. Tästä nyt esimerkkinä voi nostaa ammatillisen kuntoutuksen käynnistyessä. Monella asiakkaalla sairaspäiväraha voi vaihtua kuntoutusrahaan. Ja sitten taas tämä kuntoutukseen osallistuminen voi esimerkiksi aiheuttaa asiakkaalle ylimääräisiä kuluja. Ja tällöin tällainen turvattu ja viiveetön toimeentulo on kyllä ihan edellytys sen kuntoutuksen käynnistymiselle. Eli tämän tyyppisiä esteitä sieltä on saattanut löytyä taustalta silloin, kun ei ole ollut asiakkaalla varmuutta siitä, että se toimeentulon turvaaminen myöskin siellä taustalla on niin kuin hyvissä käsissä. No näistä hyvistä tuloksista huolimatta edelleen on paljon tehtävää ja ratkaistavaa. Meidän yhteistyötä edelleen haastaa tällainen organisatorinen ajattelu, eli asiakkaan asiaa lähestytään usein vain sen oman organisaation näkökulmasta. Eri toimijoiden prosessit ja järjestelmät ja työvälineet eivät kaikilta osin tue tämmöistä asiakaslähtöistä työskentelyä. Ja tällaiseen kokonaisvaltaiseen ja monialaiseen yhteistyöhön on projektia ja hankkeiden ulkopuolella valitettavasti monesti aika vähäiset mahdollisuudet, jolloin sitten pystytään hoitamaan vain niin sanotusti se oma tontti. Meillä on myös eri toimijoiden ohjeistus ja palvelujen kehittäminen eriytynyttä tällä hetkellä. Ja tämä tämänhetkinen tietosuoja ei myöskään tue tällaista etupainotteista työskentelyä, mitä me on tässä projektissa nyt kokeiltu, jolloin yhteistyön ainoaksi mahdollisuudeksi jää tämä asiakkaan suostumuksella toimiminen. Ja tähän suostumuksen antamiseen ja hallintaan ei ole tällä hetkellä tällaista nykyaikaista ja toimivaa välinettä, kuten Sonjakin tuossa äsken mainitsi. Että sitä sähköistä ratkaisua tähän kovasti toivottiin. Papereiden toimittaminen organisaatiolta toiselle esimerkiksi postin välityksellä koetaan varsin hankalaksi. Ja nyt kun etätyöskentely on lisääntynyt myös siellä terveydenhuollossa, eikä asiakkaalla ole itselläänkään kanavaa tarkastella tai muuttaa niitä suostumuksiaan helposti, niin tämä on ollut vähän hankalaa ajoittain. Osaaminen on aika ohutta myös erilaisten suostumusten ja valtuutuksien niillä perusteilla toimimiseen liittyen. Ja kyllähän se sitten nostaa sitä ammattilaisten kynnystä siihen yhteistyöhön, kun ollaan epävarmoja siitä, että onko nämä suostumukset tai valtuutukset nyt varmasti riittäviä. Tämän monialaisen yhteistyön tuloksellisuuden ja vaikutusten mittaaminen on aika vaikeaa,
Laatumittareita on vaikea kehittää ja useissa tapauksissa käy niin, että toisen organisaation tekemä työ ja panostus voidaankin sitten ulosmitata sen asiakkaan prosessissa jonkun eri organisaation tai toimijan prosesseissa ja siellä niin kuin säästöinä tai tällaisina hyötyinä. Sehän on asiakkaan näkökulmasta aivan sama, missä vaiheessa se panostus annetaan ja missä se ulosmitataan, mutta että organisaatioiden näkökulmasta tarvittaisiin sekä laadullisia että määrällisiä mittareita ja tällaisia eri organisaatioiden yhteisiä mittareita, jolla me saataisiin mitattua vaikuttavuutta siihen asiakkaan kokonaisprosessiin, kokonaistilanteeseen. Ja kuten Sonjakin mainitsi, niin meiltä tosiaan puuttuu nämä sote-kumppaneiden yhteiset sähköiset yhteistyöalustat. Eli eri toimijoilla on erilaisia välineitä, työkaluja käytössä ja erilaisia linjauksia niiden työvälineiden käyttöön ja tietoturvaan liittyen. Ja nyt jos ja kun kehitetään tällaista yhteistä etätyöskentelyalustaa, niin tulisi huomioida erityisesti myös se asiakkaan mahdollisuus ja hänen lähipiirinsä mahdollisuus osallistua ja käyttää näitä välineitä sitten sekä helposti, mutta myös maksuttomasti. Vastuunjakoa tulee jatkossa myös edelleen selkiyttää ja määritellä selkeästi, kenen toimijan vastuulla on esimerkiksi se asiakkaan kokonaistilanteen koordinointi, eli ikään kuin tämmöinen case managerointi, kenen vastuulla on se tarvittava monialaisen verkoston kokoaminen sen asiakkaan tilanteen niin edellyttäessä ja myöskin tämä tilanteen seuranta. Eli kuka toimii asiakkaan tukena ja pitää niitä lankoja käsissään siinä asiakkaan prosessissa? Ja vähän tällaisena kysymyksenä tähän nostettiin, että tarvitaanko tulevaisuudessa laki, joka velvoittaa toimijoita tähän asiakasyhteistyöhön sekä työkyvyn osalta, niin kuin meillä nyt jo esimerkiksi on ollut TYP tämmöisenä lakisääteisenä palveluna, mutta toisaalta myös itsenäisen toimintakyvyn tukemiseksi silloin, kun se työkyky ei ole relevantti tavoite. Esimerkiksi lasten ja nuorten tai vanhusten osalta ja myöskin meillä on tällaisia ihan pysyvästi työkyvyttömiä monisairaita, jotka tarvitsevat tämän tyyppistä yhteistyötä kyllä. No, sitten tuon teille vielä muutamalla dialla terveisiä tuolta Tampereen yliopistollisesta sairaalasta kuntoutustutkimuspoliklinikalta. Heidän ylilääkärinsä Virpi Heikkisen kokoamana pakettina. Kuntoutustutkimuspoliklinikalla tehdään kuntoutustutkimuksia, jossa siis selvitellään laaja-alaisesti asiakkaan työ- ja toimintakyky ja terveydentila ja huomioidaan nämä asiakkaan yksilölliset vahvuudet ja elinympäristö. Ja tutkimuksen tuloksena syntyy sitten kuntoutussuunnitelma, jossa otetaan kantaa sekä lääkinnällisen kuntoutuksen tarpeisiin, mutta myös ammatillisen kuntoutuksen tarpeisiin. Tässä diassa kuvataan nyt tähän yksinkertaistettuna se, miten tämä Kelan projektityöntekijä Kela-sairaalassa projektin aikana on sijoittunut sinne asiakkaan kuntoutustutkimuksen kokonaisuuteen ja miten hän antaa Kelan tuen tähän asiakkaan prosessiin. Eli kuntoutustutkimuspoliklinikalle tullaan lääkärin lähetteellä jostakin terveydenhuollon yksiköstä ja sosiaalityöntekijä tai kuntoutusohjaaja siellä sitten haastattelee asiakasta ja arvioi hänen elämäntilannetta ja toimintakykyään. Ja usein jo tässä alkuvaiheessa otetaan ensimmäinen yhteydenotto Kelaan ja selvitellään sitä etuustilannetta ja mahdollisia aiemmin toteutuneita palveluita, kuntoutuksia ja niitä sen hetkisiä mahdollisuuksia Kelan eri etuuksiin ja palveluihin. Projektityöntekijä voi sitten, katsotaan saanko mä tätä animaatio eteenpäin, joo. Projektityöntekijä voi kontaktoida sitten asiakkaan ja tehdä tilanteessa tarvittavat haastattelut ja etuusselvittelyt yhdessä sen asiakkaan kanssa. Ja se terveydentilan selvittely etenee siellä kuntoutustutkimuspoliklinikalla samanaikaisesti ja siellä voidaan tehdä lisää tutkimuksia ja arvioita sitten eri ammattilaisten toimesta. Ja kun se kokonaiskuva siitä tilanteesta alkaa hahmottua, niin pidetään tällainen yhteinen verkostoneuvottelu, hoitoneuvottelu, usein niin, että asiakas itse on siinä myös läsnä. Ja silloin Kelan projektityöntekijä on voinut olla yhtenä asiantuntijana paikalla kertomassa niistä eri etenemisen vaihtoehdoista. Neuvottelun jälkeen sitten poliklinikalla syntyy tämä kuntoutussuunnitelma.
jossa on tarvittavat lausunnot ja huolehditaan hakemukset eri toimijatahoille, kuten Kelaan. Ja sitten Kelan projektityöntekijä seuraa niiden hakemusten saapumisten ja tilanteiden edistymistä sovitusti Kelan päässä ja on tarvittaessa apuna sitten näihin Kelan prosesseihin liittyen. Ja sieltä sitten aikanaan kuntoutus lähtee toteutumaan ja yhteistyössä sitten tehdään sitä seurantaa terveydenhuollon ja Kelan kanssa. No miten tilanne nyt sitten on koetusti muuttunut siellä TAUSin kuntoutustutkimuspolilla, kun Kela on ollut mukana sairaalassa? Heidän kokemanaan tiedonkulku on parantunut, asiakkaiden kuntoutukseen pääsy on nopeutunut. Myöskin ne kuntoutustutkimuspoliklinikalta laaditut kuntoutussuunnitelmat on täsmentyneet ja he kokevat työmääränsä keventyneen, kun vältytään sellaisten suunnitelmien ja suositusten tekemiseltä, jotka eivät johtaisi siihen haluttuun lopputulokseen, eli niihin etuusmyöntöihin. Tätä on voitu keskustellen yhdessä jo etukäteen pohtia. Eli hyvällä yhteistyöllä on pystytty tehokkaasti karsimaan sitä hukkaa siellä terveydenhuollonkin prosesseissa. Projektin yhteistyötahojen kokemuksia voit lukea halutessasi lisää tuolta elämässä.fi-verkkojulkaisusta, Kelan verkkojulkaisusta, joita on koottu tänne meidän Kela-sairaalassa projektin verkkosivuille. Ja ne verkkosivut löytyy sieltä Kela.fi-kokonaisuudesta. Sieltä löytyy siis eri alueilta koottuja tällaisia artikkeleja tämän yhteistyön toteutuksesta. Nyt vielä kerron muutamalla sanalla sitä, miten tätä kehittämistä on ajateltu jatkaa tällä koulutusyhteistyörintamalla. Eli kuten jo aiemmin kerroin, niin tämä sote-toimijoiden kentällä todettiin iso ja jatkuva tiedon tarve tähän sosiaaliturvajärjestelmään ja Kelan etuuksiin ja palveluihin liittyen. Ja Kelassa tullaan nyt sitten jatkossa panostamaan tähän koulutuksen tarjoamiseen siten, että tullaan rakentamaan tällainen koulutustarjotin, josta kumppanit voi sitten valita tarpeensa mukaista koulutusta tällaisina webinaaritoteutuksina niin, että se on valtakunnallisesti ja yhdenmukaisesti tarjolla kaikille. Webinaareista tullaan tekemään tallenteet mahdollista myöhempää käyttöä ajatellen, eli ei tarvitse ajatella, että pitäisi aina olla siihen aikaan käytettävissä, kun tämä webinaari toteutuu, vaan niitä voi sieltä sitten editoituna tallennepätkinä tarpeen mukaisesti hyödyntää siellä terveydenhuollon arjessa ja sosiaalihuollon arjessa. Me tavoitellaan tällä koulutustarjonnalla sitä, että työ siellä kumppaneiden palveluissa helpottuisi, kun nämä Kelan etuudet ja palvelut tulisi siinä määrin tutuksi, että se asiakkaiden ohjaus ja tukeminen olisi sujuvampaa. Koulutuksella tavoitellaan myös sosiaaliturvajärjestelmän parempaa ymmärtämistä ja sillä omalla toiminta-alueella tarvittavista tiedoista ajan tasalla pysymistä. Koko Kela-organisaationa ja meidän etuus- ja palveluvalikko on hyvin laaja, jolloin kumppaneiden on tärkeää tuntea ne eri palvelukanavat siten, että se sujuva yhteistyö olisi jatkossakin mahdollista. Tärkeää olisi oppia myös tunnistamaan sellaiset asiakastilanteet, joissa tämä tiiviimpi asiakasyhteistyö olisi tarkoituksenmukaista ja edistäisi sen asiakkaan tilannetta. Mutta tästä uudesta koulutustarjonnasta tullaan tiedottamaan sitten kela.fi-sivuilla ja terveysinfo-uutiskirjeessä heti, kun se toteutus käynnistyy. Joten seuratkaa niitä. Jos ette vielä ole terveysinfon tilaajia, niin kela.fi-sivulta löytyy erinäisiä tällaisia uutiskirjeitä, jotka on niin kuin ammattilaisille suunnattuja kuukausittain sähköpostiin tulevia infokirjeitä ja suosittelen kyllä sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisille tuon terveysinfon tilaamista. Ministeriön alkupuheenvuorossa Niina Kovanen heitti ilmoille tällaisen kysymyksen, johon toivoi osallistujien saavan vastauksia tämän webinaarin aikana. Ja kysymys kuului jotakuinkin näin, että kuka yhteistyöstä hyötyy ja miten? Palataanpa nyt sitten tähän kysymykseen. Eli
Me ollaan koottu tähän muutamia Kela-sairaalassa projektin tuloksiin liittyviä hyötyjä sekä asiakkaan, terveydenhuollon että Kelan näkökulmasta. Koemme, että kaikki nämä toimijat on ollut tämän projektin toiminnasta hyötyjiä. Hyödyt asiakkaalle. Asiakkaat saa enemmän tietoa niistä vaihtoehdoista, mitä heillä on näiden omien tilanteidensa edistämiseen käytettävissä. Asiakkaan tilanteessa on myös hyödyksi se, että hän tietää, ketä hänen asioitaan siellä Kelassa hoitaa, ketä hän voi lähestyä, ja se lisää luottamusta kyllä Kelaa ja koko tätä järjestelmää kohtaan. Nimetty yhdyshenkilö tuntee sen asiakkaan kokonaistilanteen, kun on osallistunut näihin yhteisiin neuvotteluihin esimerkiksi terveydenhuollon kanssa, ja siten pystyy huomioimaan asiakkaan erilaisetkin palvelutarpeet. Asiakkaat myös ohjautuu sujuvammin tällaisen yhteistyön tuloksena mahdollisesti tarvitsemiinsa erityispalveluihin, joissa sitten voidaan kulkea tiiviimmin sen asiakkaan rinnalla ja olla hänen tukenaan se tarvittava aika. No, hyödyt terveydenhuollolle. Kuntoutuspalvelut ja muutkin etuudet on järjestynyt oikean järjestäjätahon toimesta ja oikea-aikaisesti asiakasprosessin eri vaiheissa. Tämä lisää tietysti sitä kustannustehokkuutta. Myös turhat ohjaukset ja lausuntojen laatimiset on vähentyneet, ja aikaa ei kulu niin paljon sen asiakkaan tilanteen, etuuksien, mahdollisesti aiemmin toteutuneiden palvelujen selvittämiseen siellä terveydenhuollon kentällä, jolloin sitä sitten vastaavasti on käytettävissä enemmän niihin terveydenhuollon ydintehtäviin. Ammattilaisten osaaminen on lisääntynyt Kelan etuuksiin ja palveluihin liittyen, ja Kelan toiminnan ymmärrys on kasvanut. Ja tämä varhainen yhteistyö on myös täsmentänyt sen asiakkaan kuntoutusprosessin kulkua näille terveydenhuollon toimijoille. No, sitten hyödyt Kelalle. Niin tämä työn ja vastuunjaon selkeytyminen näkyy kyllä myös tämmöisinä täsmällisempinä kuntoutussuunnitelmina ja tarkoituksenmukaisena hakemuksina täällä Kelan päässä. Eli me saadaan tällaisia kokonaisuuksia, joissa on kaikki ne tarvittavat tiedot etuuksien ratkaisemiseksi olemassa jo siinä vaiheessa, kun ne hakemukset liitteineen tänne Kelaan toimitetaan. Me vältytään tällöin prosessia täällä Kelan päässä hidastavilta lisäselvityksiltä. Toki ne myöskin hidastaa prosessia siellä terveydenhuollonkin päässä. Ja vältytään näiltä hylkääviltä päätöksiltä, jotka on ikäviä siis tietysti sekä Kelan, mutta ennen kaikkea sen asiakkaan näkökulmasta. Niistä poikii aika usein myös tällaisia muutoksenhakuja, jotka sitten taas työllistää sekä Kelassa että sitten siellä muutoksenhakuelimissä, minne ne eteenpäin toimitetaan, ja niiden nämä prosessit, muutoksenhakuprosessit on hyvin pitkiä. Kelalle on tullut tässä myös selkeämpi ymmärrys näistä terveydenhuollon toimintatavoista ja tällaisista ihan yksikkökohtaisistakin eroista siellä käytännön toiminnassa. On tärkeää ymmärtää, miten kumppani toimii, jotta voi sitten itse toimia siinä asiakkaan palvelupolulla optimaalisella tavalla. Tämä kaikki on helpottanut tätä meidän yhteistyötä suhteessa muihin toimijoihin. Tässä lyhyesti näistä hyödyistä. Lisää tutkimustuloksia voitte sitten lukea Kela-sairaalassa tutkimusjulkaisun ilmestyessä, niin kuin Sonjakin tuossa jo mainitsi, ja se tulee ilmestymään nyt sitten alkuvuoden aikana ennen huhtikuun alkua joka tapauksessa. Mutta nyt haluan kiittää teitä kaikkia kuulijoita. Erityisesti lämmin kiitos kaikille meidän yhteistyökumppaneille ympäri Suomen. Toivotetaan teille hyvää joulun alusaikaa, ja nyt taitaakin olla sitten pienen tauon paikka, vai mitä sanoo meidän juontaja Pilvi.